keskustelu, mitä tämän asian ympärillä on ollut, on minusta elitististä, moralistista ja ällöttävää. Kolhoosin väki on kerääntynyt keksimään lisää ruutia. Stalinistista. Aloitin jo koulun kasvispäivästä on mielestäni ideologinen, eikä niinkään ympäristöperusteinen. Ei ole oikein, että ideologisista syistä pakotetaan lapset siirtymään kasvisravintoon. Kuinka johtavat poliitikot voivat kieltää kasvavilta lapsen täysipainoisen ravinnon, millaisen herättiin kuuluisen hiilijalanjälkeensä? Kyseessä on yhden ideologisen liikkeen henkilökohtaisten eettisten voittojen pakkosyöttäminen. Elitistinen elämän asia ja siitä, minkälaista sukupolvea vastaavat. Voisiko ajatella, että saisi rentoutua yhden hetken sen päivän aikana ilman, että siihen sisältyisi minkäänlaista maailmankatsomuksellista aineesta? Ideologisissa elämäntapavalinnoissa pitäisi johtaa omalla esimerkillä, eikä kieltää muita ihmisiltä asioita, joita sallii itselleen. Jeesus puhui aikanaan fariseuksista, jotka asettivat toisten. Kerran isäni uhkasi lyödä minua. Hän vaati, että syön ruusukaalia ja otti remmin